minkälaiset asiat teillä tulee mieleen, kun puhutaan niin kuin hyvästä asiakaspalvelusta ja hyvästä asiakaskokemuksesta? Palvelun mun mielestä täytyy olla henkilökohtaisesti ja aina mukautu asiakkaan tarpeiden mukaan. Et ei voi olla liian tarkkoja ääriviivoisille palvelulle, vaan se elää aina tapaus- ja asiakaskohtaisesti. Mä luulen arvostavani enemmän sitä, että mä menen silloin niin kuin palvelun luokse, kun mulla on sellainen olo, että mä tarvitsisin sitä. Minkä verran sillä myyjän aktiivisuudella on tavallaan merkitystä siinä lopputulemassa? Miten te koette sen noin niin kuin asiakaspalvelun tai kokemuksen näkökulmasta? Jos myyjä osaa tehdä sen hienosti, niin että se on semmoista pehmeätä ja myyjä luo myyntipuheellaan tai sillä myyntitapahtumalle tavallaan asiakkaalle uuden tarpeen, silloin huomaa yhtäkkiä ostaneensa lisää, että mä ainakin itse huomaan ja pidän siitä, jos myyjä tekee hienovaraista, hyvää myyntityötä. Niin kun se tulee luontevasti, niin silloin se on hyvä asia. Varsinkin silloin, jos niin kuin ollaan maaperällä, mitä itse ei niin tunne, niin silloin totta kai niin kuin arvostaa sitä tavallaan. Mä koen silloin, että se ei ole niin kuin myyjä se henkilö siellä toisella puolella, vaan se on niin kuin asiantuntija, joka niin kuin auttaa mua sit siinä tilanteessa. No, jos puhutaan pankkipalveluista ja hyvästä asiakaskokemuksesta, niin minkälaisia asioita te arvostatte hyvässä pankkipalvelussa? Fyysisesti tulee käyty pankissa tosi harvoin. Eli melkeinpä kaikki ne, mitkä tässä, niin kuin, mistä on tullut semmoisia niin hyviä kokemuksia tässä viime aikoina, on ollut erilaiset mobiilipalvelut. Minkälaisissa asioissa sä haluat erityisesti neuvotella ihmisen kanssa tai kohdata ihmisen? No silloin, kun puhutaan jostain niin kuin tavallista arkea suuremmista asioista, jos nyt niin kuin pankkipalveluiden skouppia ajatellaan, niin silloin kun se on jotain sellaista, mistä mä niin kuin koen, että mä en itse tarpeeksi tiedä, niin silloin niin kuin toivon saavani tukea. Ja no, mulle ainakin tämmöisenä nopean liikkeiden naisena, niin pankkipalveluiden tarve tulee aina hyvin nopeasti ja yllättäen, että mä en niitä suunnittele pitkällä aikavälillä, ja silloin se on kiva, että se palvelu niin kuin toimii nopeasti, että on se sitten oma henkilökohtaista tai yrityksen, niin että jos sä tarvit tapaamista tai sä tarvit sitä palvelua, niin sä saat sen nopeasti ja sun kysymyksiin vastataan. Mä tykkään siitä, että mä voin asioida jonkun ihmisen kanssa, ja oon vähän huonokin käyttämään kaikkea teknistä, kun mä nyt verkkopankki osaan käyttää, mutta et musta on kiva, että pystyy ihan henkilökohtaisen ihmisen kanssa asioimaan. Tämä on mielenkiintoista ja samantyyppinen ilmiö niin kuin toistuu meidän asiakaskunnassa paljon, että on paljon henkilöitä, ketkä halus hoitaa niin kuin periaatteessa kaiken digitaalisesti, ja sitten on henkilöitä, ketkä arvostaa tosi paljon sitä kasvokkain tapahtuvaa vuorovaikutusta, ja meidän pitäisi kyetä olemaan näissä kaikissa parhaita. Minkälaiset odotukset teillä on esimerkiksi palveluaikojen suhteen? Tulee mieleen esimerkiksi talon rakentamisen aikoja, niin se oli aina sitä niin kuin ilta- tai yöaikaa, kun tuli niin kuin niitä asioita hoidettua sitten. Et niin kuin ne perusasiat varmaan pystyy hoitamaan ympäri vuorokauden milloin vaan. No, vähän sama juttu, mutta täytyy kyllä sanoa, että hienosti täältä on löytynyt ei virka-ajan ulkopuolellakin näitä kohtaamisaikoja, että on saanut sovittu tapaamisia vaikka aamulla ennen kuin pankki on ollut auki. Et selvästi on nähtävissä sellainen niin kuin trendi, että se tavoitettavuuden odotusarvo kasvaa niin kuin koko ajan. Sehän on just kans niin kuin palvelua mun mielestä. Isolla peellä, että saa sitä silloin, että se ei ole niin kuin, että se on vähän asiakaslähtöistä eikä niinkään se palvelijalähtöistä. Ja tavallaan tuon niin kuin välimuoto on tavallaan se, että mulla niin kuin kuluttajana saattaa tulla joku asia silloin viikonloppuaikana viritä mieleen, niin mä pystyn niin kuin aloittaa sen, suoltamaan siitä jotain kanavaa pitkin pankkiin viestiä, saada niin kuin mun puolelta tavallaan asian alulle. Kuvailkaa tulevaisuuden pankkilainen, minkälaisen ihmisen kanssa te haluatte hoitaa omia asioita. No, varmasti sellaisen ihmisen kanssa, jolla on aikaa. Sillä on aikaa keskittyä siihen yhteen asiakas
palvelutilanteeseen ja mä ainakin toivon saavani hyvän taustatiedon, että mitä tämä palvelu pitää sisällään ja tämmöinen erittäin asiantunteva ja sit ihmisläheinen. Se on niin tärkeä tunne että niin siinä asiakaskohtaa siinä palvelutilanteessa, niin mulla on sellainen olo, että pankin henkilö oikeasti niin tietää mun tilanteen. Ja miten tärkeänä te pidätte sitä, että se pankki on juuri osuuspankki, mikä hoitaa teidän asiaa? Sanotaan näin, että mulle on tärkeää, että asioin mä millä alalla tahansa, että mä asioin joustavan ja asiantuntevan toimijan kanssa. Ne on kaikki toiminut täällä osuuspankissa, nyt on ollut mukava olla asiakkaana, mutta että juuri se palvelu on mulle tärkeämpää kuin itse nimi tai brändi. Kokemukset on tosiaan hyviä, niin niiden varaan mä oletan, että mä jatkossakin saan vastaavanlaista hyvää palvelua, mitä tähän asti on saanut. Koen osuuspankin niin kuin mulle hyväksi kumppaniksi. Sitten tietysti se alueellisuus, paikallisuus on niin kuin, se on niin kuin selkeä kuitenkin lisäarvo siinä.